Nimeni on Mikko Loilainen, niin kuin tuo taulullakin lukee. Mä olen Turun yliopistosta väitellyt arkeologi ja myös kisällin periaatteella koulutukseni saanut seppä. Tein tosiaan väitöskirjani näistä nuoremman rautakauden miekoista, joihin myös viikinkiaika sisältyy. Tänä iltana meillä on nyt sitten aiheena viikinkiajan miekat. Mutta tuli tuossa syksyllä ulos tämmöinen kirja kuin Viikinkimiekat Suomessa, mistä paljolti johtuu tällainen esitelmä ryntäys paikkakunnalla sun toisella. Mä en tiedä, saatiinko sitä kirjaa tänne. Ei. En nyt tajunnut ottaa kaikessa hässäkässä omaa kappaletta mukaan, mutta sitä voi katsella verkkokaupoista. Sen kustantaja oli Suomalaisen kirjallisuuden seura. Sen pitemmittä puhetta. Mä puhun semmoinen 30 minuuttia, 45 minuuttia, ihan tällaista yleiskatsausta, että minkälaisia viikinkiajan miekat oli. Sitten mulla on täällä kolme kappaletta tällaisia omia tekeleitä mukana. Näitä voisit vaikka käydä katsomassa tämän esityksen jälkeen. Katsotaanpas, toimiko tekniikka. Toimii. Kuten siinä mun populaarikirjassa, niin mä lähdin liikkeelle tässä esitelmässäkin siitä, että mitä viikinkiaikainen miekka on sen ajan ihmiselle merkin, minkälainen se on ollut kulttuurisesti. Miekallahan on nähty tällaisia yliluonnollisia ominaisuuksia ainakin kirjoitettujen lähteiden valossa. Suomestahan ei viikinkiajalla tunneta kirjoitettuja lähteitä, mutta esimerkiksi tuolta Norjasta ja Islannista niitä on. Nimenomaan näitä saakoja. Niihin toki täytyy suhtautua pienellä varauksella, koska suurin osa niistä on kirjoitettu viikinkiajan jälkeen. Mutta siellä on niin paljon yhtäläisyyksiä, että siellä on pakko olla jotakin myös todellista. Ja niissä varsinkin hyviä miekkoja on pidetty tällaisina yliluonnollisina. Eli ne on saattanut olla jotakin jumalallista alkuperää, tai niillä on saatettu saada aikaan sellaisia yliluonnollisilta vaikuttavia tällaisia urotöitä. Ja parhaimpia miekkoja nimettiin ja niille jopa uskottiin olevan eräänlainen sielu. Tutkimuksessa on tällainen hieno termi kuin personifiointi, eli miekalle annettiin oma persoonansa. Ja joskus miekka saattoi jopa kieltäytyä käyttäytymästä, jos siinä ei tehty tietynlaisia toimenpiteitä, puhallettu miekan ponteen tai vastaavaa. Että miekka saattoi jopa juuttua tuppeen, jos ei halunnut tulla siitä ulos. Toki tällaisia tapahtumia on saattanut olla ja niillä on olemassa käytännön selityksiä, mutta siihen aikaan ihmiset ei välttämättä niitä tajunnut ja helposti annettiin sitten tällaisia yliluonnollisia ja maagisia selityksiä asioille. Ja eräs, mikä liittyy myöskin yliluonnollisiin ominaisuuksiin, on se fakta, että toki sepäntyö oli sellainen aika yleisesti tunnettu. Että varmasti Suomessakin jokaisessa kylässä on ollut jonkinnäköinen seppä, mutta hyvän miekan ja hyvien aseiden valmistajat nähtiin jossain määrin yliluonnollisina, koska heillä oli tämmöinen poikkeuksellinen kyky käsitellä rautaa ja terästä. Ja tämmöinen miekka nyt tietysti on ollut käyttöesine, tällainen taisteluase, mutta arkeologiassa puhutaan usein tällaisista statusesineistä, eli miekka heijasti tätä kantajansa varallisuutta ja yhteiskunnallista asemaa. Miekkojahan oli monen hintaisia, että oli halpoja ja oli kalliita. Ja toki mitä rikkaampi, vauraampi kansalainen, niin sitä hienomman miekka hän hankki. Että hän tavallaan, kun kantoi tällaista koristeellista asetta vyöllä, niin hän sitten siinä osoitti, että hänellä on rahaa enemmän kuin ehkä jollakin toisilla. Ja toisekseen hienot miekat on saatettu liittää tällaisten ehkä päälliköiden aseisiin, päälliköillä oli hienot miekat ja ehkä heidän tällaisilla edustusmiehillään saattoi olla hienot ja kalliit miekat, että he sillä tavalla tahtoi erottautua muusta väestöstä. Heillä oli tietty asema vaikka joku päällikön silmissä, koska päällikkö oli antanut heille hienon miekan. Et toki mitään näistä ei voida varmasti sanoa, että arkeologiahan on semmoinen tiede, että se pelaa pitkälti olettamuksilla, nimenomaan niiden kirjallisten lähteiden puutteessa. Jotkut parhaimmat miekat saattoi olla myös perintökalleuksia ainakin saakojen mukaan. Ja tuossa olikin tuo, että miekan hinta vaihteli suuresti.
mä oon itse käyttänyt tätä tällaista autovertausta, että joku toinen ajaa Ladalla ja jollakin toisella on Rolls Royce tai joku Ferrari. Miekkojakin oli erilaisia. Nämä tällaiset tuli kalleimmasta päästä, jossa terät oli koristeltu ja kahvat oli koristeltu. Mutta sitten oli täysin koristeettomiakin miekkoja. Eli niissä oli pelkästään tuo tuommoinen hiottu tai kiilotettu raudan pinta näkyvissä. Mä uskoisin, että nämä koristeettomat miekat on juuri niitä, mistä anglosaksisissa lähteissä Brittensaarilta puhutaan, että ne on maksanut jotain 1500 puntaa. Siellähän on miekkojen hintoja esitetty hopean painoina, ja kun ne on muunnettu nykyaikaisin punnan arvoiksi, niin siellä on kalleimmat 1500 ja kalleimmat on 25 000. Eli se hintahaitari on ollut melkoisen suuri. Saakoissa puhutaan, että miekka on saattanut maksaa niin ja niin monta lypsylehmää. Yhdessä tapauksessa taisi olla 15 kappaletta peräti. Tai sitten ihan jopa orjia. Orjakauppahan oli tuohon aikaan varsin yleistä, mutta se, että mikä tilanne Suomessa oli, niin siitä ei voida sanoa mitään varmaa. Perinteinen arkeologinen tutkimushan on olettanut, että kaikki miekat on tuontia Suomessa. Eli miekkaseppiä oli vain siellä Manner-Euroopassa frankkilaisalueella. Sieltä ne on peräisin. Mutta miekkojahan on tosiasiassa ihan valtavan suuri määrä. Tuossa tuommoinen ihan havainnollistava kartta Suomen viikinkiajan miekkalöydöstä. Se taitaa olla vähän varhaisempiakin, niin kuin tuolla Pohjanmaalla. Ne on ennen vuotta 800 ajoittuvia miekkoja. Mutta kartta hyvin kuvastaa sitä, että niitä on ensinnäkin valtava määrä, niitä on noin 450 miekkaa kaiken kaikkiaan. Ja ne ei keskity millekään tietylle alueelle, ei voida sanoa, että tuo alue Suomessa oli vauraampi kuin toinen, vaan ne on jakautunut aika tasaisesti sille asutulle alueelle, viikinkiajan asutulle alueelle Suomessa. Ja selvää on, että kun näitä miekkoja on näin suuri määrä, Suomi tulee aika hyvällä pronssisijalla lukumäärässä. Norjasta perinteisenä viikinkien lähtömaana tunnetaan semmoiset 2500 miekkaa arviolta. Tarkkaa määrää ei ole ikinä laskettu. Ruotsista on joku 600-700 miekkaa ja Suomesta on sitten se 450 miekkaa. Selvää on, että tällaisia määriähän ei millään voida tuoda. Edes jopa asekaupan välityksellä, että siellä on pakko olla salakuljetusta. On esimerkiksi hallitsijoiden välisiä lahjoja, sotasaaliita ja sitten on tietysti se paikallinen valmistus Skandinaaviassa, ehkä jopa Suomessa, mikä voi osaltaan selittää tätä miekkojen suurta määrää. Mielenkiintoistahan tässä on se, että frankkilaiset lähteet nimenomaan kieltää asekaupan pohjoisille kansalle. Se tekee vielä mielenkiintoisemmaksi tämän miekkojen määrän, että jos vaan hyvin pieni osa näistä on kaupan välityksellä tullut, niin mistä ne on tullut ja miten ne on tullut. Tosiaan miekkahan oli ensisijaisesti kehitetty taisteluaseeksi, että vaikka jotkin tutkimukset, mitä tässä mediassa nyt on viimeisen vuoden puolentoista aikana pyörinyt, on pyrkinyt antamaan sen kuvan, että ne oli koristeltuja, mutta niille ei voitu tehdä mitään, niin se on ehkä pikkusen väärä. Ylivoimaisesti suurin osa näistä miekoista, joita on tutkittu rakenteellisesti, että nähty, että minkälaisista osasista se miekanterä on tehty, niin lähestulkoon niissä kaikissa nämä ihan leikkaavat reunat on aina pyritty tekemään kovasta teräksestä. Että vaikka tämä keskiosa, tämä tämmöinen niin sanottu veriuran kohta, tämä koveran kohta olisi koristeltu kauttaaltaan, niin aina sieltä löytyy se teräs. Eli koristeelliset miekatkin on tehty ihan sitä silmällä pitäen, että niitä voi käyttää taistelussa, jos tarve tulee. Suomenkin miekoissa on näitä tämmöisiä käytönjälkiä. Tässä on esimerkkinä tämmöinen Jämsästä löytyneen 900-luvun miekan kuva. Siinä on lähikuva terästä, siellä näkyy tämmöisiä viikinkiajalla syntyneitä lovia, jotka keskittyy tähän miekan ensimmäisen kärkikolmanneksen kohdalle. Se on sikäli mielenkiintoista, että se kärkikolmanneksen kohta siinä on se kohta, joka ei värähtele, kun miekalla isketään. Eli se on tavallaan se ihanteellisin kohta, jolla osuva vastustaja. Sattumoisin Suomen miekkalöydössä ne on 20. Niitä lovia on juurikin sillä kohdalla. Eli se ei voi olla sattumaa. Kyllä niitä on käytetty tilanteessa tai toisessa. Ja toinen, mistä lovia löytyy, on tämä
kohta läheltä kahvaa, joka on tietysti, että jos kilpi menee rikki, niin otetaan sillä vastaan vastustajan isku, koska se on tukeva kohta. Tällaisia kyllä löytyy, ja niitä löytyy myös ulkomailta, joskaan niitä ei tutkittu sillä tavalla systemaattisesti, että voitaisiin esittää, että monestako miekasta esimerkiksi Ruotsissa tai Britten saarella niitä on, että ne on lähinnä semmoisia ajahavaintoja. Mutta arkeologiahan ei valitettavasti kerro ainakaan Suomen kohdalla, että minkälaisissa tilanteissa niitä on käytetty. Eli kyseessä voi olla ihan yksittäisten ihmisten väliset välienselvittelyt, tämmöiset saarojen tyyliset kaksintaistelut, tai sitten voi olla yhteisöjen väliset yhteenotot, peräti ehkä tämmöiset jopa sodat tai ihan puolustustaisteluja. Esimerkiksi sieltä on tämmöinen viikinkien rähinäremme halunnut hyökätä Suomenkin puolelle, niin sitten sellaisessa on tarvittu miekkoja. Taistelutekniikathan on hämärän peitossa, niistä ei ole säilynyt mitään tarkempia lähteitä, eikä niistä tässä sen enempää. Muuta kuin, että asehan oli hurja. Tässä on muistaakseni Englannista löytynyt viikinkiaikainen kallo. Siihen on laitettu tuommoinen muovinen miekan säilän kappale osoittamaan sitä iskusuuntaa, mistä on isketty, ja siinä on ihan lähtenyt palakallosta pois. Lähimmät tällaiset samankaltaiset tapaukset tunnetaan 700-luvulta Saaremaan salmasta, jossa itsekin olin kaivamassa yhtenä kesänä. Siellä on skandinaavissa syntysten vainajien joukossa paljon tällaisia, joilla on kallosta puuttuu paloja ja ihan jopa raajoja on pystytty lyömään tällaisilla lehkeillä poikki. Kyllä se ihan hurja asia on ollut siihen aikaan. No miekathan, mistä niitä sitten löytyy? No maastahan ne löytyy etupäässä ja hautauksista. Eli Suomenkin miekoista suurin osa on peräisin hautauksista. Ja Suomessahan oli viikinkiajalla tämmöinen polttohautaus vallitsevana hautaustapana. Eli vainaja asetettiin polttoroviolle aseineen ja varusteineen ja poltettiin sitten siellä. Ja sen jälkeen nämä rovion jäännökset siroteltiin kalmistokivekselle tai asetettiin kummu sisällään, riippuen, että missä päin Suomea ollaan. Valitettavaahan siinä on se, että nämä aseet yleensä rikottiin. Haluttiin ehkä, että ne seuraa vainajaa tuon puoleeseen samassa olomuodossa kuin vainaja. Tai sitten haluttiin, että vainaja ei käytä niitä aseita enää eläviä vastaan. Maanläheisen selitys on, että on haluttu estää haudan ryöstelyä, että sen takia on rikottu aseet. Mutta niistä on usein jopa irrotettu kaavan osat, ja useimmiten ne on käännetty tällä tavalla mutkalle, joskus ihan käännetty umpisolmuun asti, että ne on tosiaan tuhottu, ja sehän on tehnyt tietysti hallaa paitsi haudanryöstäjille, niin myös tutkijoille. Et vaikea on tutkia tällaisia miekkoja, jotka on ihan rikkiä. Nämä miekat, jotka on poltettu roviolla suuressa lämpötilassa, niin ei enää voi kertoa siitä, että miten seppa on osannut ne tehdä, kuinka hyviä ne on ollut. No, Suomestahan tunnetaan ruumishautauksiakin joitakin, varsinkin tuolla Satakunnassa Euran Köyliön alueella oli jo viikinkiajalla ruumishautaus. Ja siellähän niitä aseita on tietenkään poltettu, ne asetettiin ehjänä sinne arkkuun vainajan mukaan. Ja ne onkin ehkä kaikista tämmöisiä informatiivisimpia aseita, mitä Suomesta on löytynyt. Ja viikinkiajan lopulta lähtien ja varsinkin sitä seuranneella ristiretkiajalla, eli sieltä 1000-luvun puolesta välistä lähtien ruumishautaus yleisesti ja polttohautaus alkoi hävitä. Mutta ristiretkiajalla miekkojenkin määrä alkaa vähentyä. Et Suomessa on selkeä piikki nimenomaan viikinkiajalla. Silloin täällä on tapahtunut paljon. Joitakin miekkoja on löytynyt sellaisesta olosuhteesta, että voisi kuvitella, että ne on uhreja jollekin jumalille, tai sitten ne on ehkä jotain kauppiaiden kätköjä tai kätköjä levottomia aikoja silmällä pitäen. Eli tällaisessa tapauksessa on löytynyt monta miekkaa yhdessä ehkä muiden aseiden kanssa, että ne on asetettu tiettyyn paikkaan joko veteen tai ison kiven alle tai jonnekin vastaavaan. Näitä on aika vähän. Sitten on tämä tämmöinen mielenkiintoinen kategoria kuin irtolöytö, aika iso osa. Suomen miekoista on irtolöytöjä, eli niiden löytöpaikalta ei ole löytynyt minkäännäköisiä muinaisjäännöksiä tai mitään muuta muinaisjäännöksiä viittaamaan. Mä oon itse ajatellut, että tähän voi olla syynä se, että kun suurin osa näistä irtolöydöistä on tehty nimenomaan ennen sotia,
on aina 20-luvulta, jonnekin 40-luvulle, ehkä 50-luvulle. Silloin kun on tehty peltotöitä, on tehty talojen perustuksia. Sitten kun sieltä nousee tavaraa, niin totta kai sieltä otetaan talteen. Jos siellä on tämmöinen kokonainen miekka, niin tämä otetaan talteen. Sitten jos siellä on jotain puoliksi vaanutta pronssimuljua, hiilenpaloja, niin ne saa jäädä sinne tai heitetään pois. Ja siihen aikaan saattoi kestää monta vuotta ennen kuin joku arkeologi tuli paikan päälle katsomaan, että mitä sieltä on löytynyt. Ja siinä vaiheessa kukaan ei enää välttämättä muistanutkaan tarkasti, että mistä se on löytynyt. Ja lopputuloksena on, että on löydetty miekka ja se on irtolöyty. Eli mä veikkaan, että siihen maailman aikaan aika moni potentiaalinen kalmistokin on ihan päässyt tuhoutumaan. Ja sitten miekasta fyysisenä esineenä. Tuossa on nyt ihan nuo miekan osien nimitykset. Nyt voi havainnollistaa yhtä hyvin täältä kuin tuolla miekallakin. Miekassa on kaksi toisistaan erottuvaa osaa. Se on kahvaosa, johon kuuluu väistin, kourain eli kädensija ja sitten ponsi, joka usein oli kaksi osaa. Se on varsinainen ponsi ja ponnen alunen. Ja kahvan osien tarkoituksenahan on ollut tasapainottaa miekkaa, tehdä siitä helpommin käsiteltävä. Ja toiseksi ne on taas suojannut kättä, niin kuin väistin, joka suojaa kättä liukumasta tänne terällä. Sen syy, minkä takia viikinkiajalla tämä ponsi oli tämmöinen kaksiosainen, sen sijaan, että se on ollut vain yksi mutikka, on se, että tämä teräosa, josta koko hökötyksessä käytetään nimitystä säilä, ruotoinen ja päivinen, tämä ruotohan menee täältä väistimen läpi ja sitten se on liitattu tuonne ponnealuseen. Niin haluttiin peittää se niitti, jolloin siihen laitettiin tämmöinen ponsi päälle. Sitten jos haluatte näitä katsoa, niin te näette, että se niittaus, oma niittaus on kokonaan peitossa, tämä ponsi peittää sen. Se on ehkä se syy, minkä takia tehtiin nämä monimutkainen rakennelma. No teräosa on teräosa, siellä on tietysti terän kärki. Terän suu eli leikkaava reuna, sitten on viiste eli tämä teränlasku. Sitten tämä keskellä oleva pitkittäinen kourus, sillähän ei ole muuta suomenkielistä nimitystä kuin veriura, mutta se on mun mielestä aika tämmöinen kansallisromanttinen nimitys. Sillähän ei veren kanssa ollut mitään tekemistä, vaan se oli, tämä koko miekan terä oli poikkileikkaukselta vähän moderni i-parkin muotoinen, eli kun siinä on kouru keskellä, siihen muodostuu kummallekin puolelle terävät harjanteet, jolloin se miekka on paljon sitkeämpi. Se kestää paljon enemmän iskuja ja rasitusta kuin pelkästään semmoinen tasainen pinta. Tuossa on miekan kehitysvaihe. Tässä keskellä on nyt tämä tämmöinen tyypillinen viikinkiaikainen miekka kaikista yleisimmässä muodossa. Täällä on merovingiaikainen eli semmoinen 600-800 vuosien väliä ajoittuva miekkatyyppi. Tästä voi nähdä selkeästi, että se on tällainen tasalempi, se on paljon kömpelömpi käsitellä kuin viikinkiaikainen. Viikinkiajalla, tai ehkä vähän ennen viikinkiaikaa, tapahtui jonkinnäköinen muutos, ehkä taistelutekniikoissa, ehkä materiaaleissa, ehkä joku vaan sattui näkemään unta ja keksimään sen perusteella, että tämmöinen miekka onkin paljon parempi. Nämähän oli, kokonaispaino oli kevyt, koska kahvan osia tehtiin muustakin kuin metallista. Siellä on hyvin ohuita metallilevyjä ja kaikkea luita ja puuta ja sarvea, mikä on nykyään maatunut olemattomiin. Se johti siihen, että miekan painopiste oli täällä. Se oli hyvin kömpelö käsitellä ja kahva ei ollut kovinkaan kestävä. Mutta sitten kun tullaan viikinkiajalla, niin tämä miekan terä alkaa kaventua kohti tätä kärkeä huomattavasti. Kahva-osia alettiin tehdä raudasta, jolloin painopiste saatiin tänne paljon lähemmäs kahvaa. Ja se tietysti mahdollisti sen, että se painopiste on täällä näin. Tuossa. Se mahdollisti sen, että tämmöinen raskaampi miekka, jossa kokonaispaino on isompi, niin se on paljon sulampi käsitellä kuin taas sellainen, jonka painopiste on täällä. Sitten asiat muuttuu taas viikinkiajan jälkeen, kun mennään sinne 1000-luvulle ja 1050-luvulle. Alkaa tulla nämä tällaiset pidentyneet säilät. Tämä alkaa olla jo aika lailla semmoinen keskiaikainen muoto. Eli se koristeellisuus, viikinkiajan koristeellisuus häviää. Ei ollut tarvetta enää tavallaan ilmasta jotakin
symbolista sillä koristelulla, vaan tehtiin tällaisia koristettomia kahvoja, jotka oli toimivia. Siinä oli pitkä tämmöinen väistinraata, jota saatettiin käyttää taistelussa tai jopa hyökkäävänä aseena, sillä voitiin tökkiä lähitaistelussa. Miekanterä pidentyi, kun otettiin ratsalaki käyttöön. Kapeammalla, kevyemmällä, pidemmällä miekalla pystyttiin sopimaan sieltä ratsalta paljon tehokkaammin kuin tämmöisellä viikinkiajan mannella, joka oli ihan selkeästi siis jalkaisin käytettäväksi tarkoitettu. Kaikista tyypillisin viikinkiajan miekka on tällainen niin sanottu Petersenin H-tyypin kahvalla varusteltu miekka. Minulla oli muistaakseni kuva niistä kahvatyypeistä. Tällaisia tunnetaan Suomestakin useampia kymmeniä. Tässä on ennallistus samanlaisesta. Tämmöinen miekka on, tämä on aika poikkeuksellisen hyvin säilynyt jo Suomen oloissa. Tämä on Hämeenlinnasta löytynyt. Eli nehän on, kun ne löydetään maasta, niin korroosia, ruosteja, vaurioittamia, niitä on vaikea mitata, kun tuo ollut teräsuo on ruostunut pois. Niissä ei välttämättä ole sitä alkuperäistä pintaa jäljellä. Kaikissa ei nämä koristeetkaan näy, koska ne on siellä ruosteen alapiilossa. Tämän miekan kahvan osana tutkin silloin mikroskooppisesti, kun mä tein tätä ennallistusta Kansallismuseolle, niin eipä siitä enää tällaisesta näkäisyydestä kuvasta erota, että siellä on ollut tämän kaltainen hopea ja kupari, jonka koristelu peittämässä sitä raudan pintaa. Eli vaikka ne miekat, mitä te monesti museossa näette, on ruosteen peittelyä, niin se todellisuus on ollut varsin toinen, että ne on ollut hyvinkin koristeellisia. Heillä oli viikinkiajalla jonkinnäköinen oma tällainen esteettisyyskäsitys ja tarve koristella kaikki pinnat kauttaan. No tuossa on nyt se Petersenin H-tyyppi. Tämä on nyt sitä perinteistä arkeologista tutkimusta parhaimmillaan. Eli miekasta unohdettiin se toimivin osa, se teräosa. Kautta vuosikymmenten on keskitytty siihen, että tyypitellään näitä kahvaa. Miekka oli yhtä kuin kahvan osan muoto. Tässä on vuodelta 1919 norjalaisen Jan Petersenin luoma tyypitys, joka yllättävää kyllä edelleen on käytössä. Että hän tavallaan loi tällaisen miekan kehitysasteet. Täällä on merovingin aikaisia miekkoja. Tässä aletaan mennä 800-luvun alkuun, eli viikinkiajan alkuun. Sitten tämä rimpsu kulkee ajallisesti niin, että täällä ollaan 1000-luvulla. Eli hän pyrki järjestämään nämä miekan kahvat tavallaan ajallisesti toisiaan seuraaviksi tyypeiksi, sillä että niissä kuvastuu semmoinen asteittainen kehitys. Ja näitähän on ihan tolkuttomasti kymmeniä erilaisia muotoja, niin on enemmänkin. Tässä on paikallisia norjalaisia tyyppejä. Tuossa on sellaisia, mitä on löydetty Venäjän puolelta. Tässä on sellaisia, mitä on Baltian maasta. Ja edelleen meillä on Suomestakin jopa sellaisia, mitä ei tunneta muualta. Niin näitä on ihan valtava määrä. Ja on ihan selvää, että nämä nyt ei ihan yhdestä tai kahdesta pajasta voi olla peräisin. Että kyllä näitä on tehty aika monessa paikassa. Jotkut varhaisimmat kahvamuodot, niin kuin nämä, saattoi olla peräisin sieltä Manner-Euroopasta. Mutta ylimäkkiä niitä alettiin tekemään Skandinaaviassa ja etenkin nämä 900-luvun muodot, joissa on tämmöinen lohkomainen bonsi, niin kuin tässäkin miekassa, niin ne alkaa olla jo ihan täysin, ainakin kahvallisilta skandinaavista valmistetta. Ja se, missä tämmöinen perinteinen tyypittely muodon perusteella menee metsään, on se, että nämä kaikkihan nyt on näitä Petersenin H-tyypin miekkoja. Kyllähän nyt näistä näkee, että mittasuhteet on eri, koristelutyylit on eri, vähän koristelutekniikkakin voi olla eri, että nämä selkeästi on täysin eri paikoista peräisin. Eli me ei voida tavallaan tällaisen muodon perusteella enää olettaa, että ne on samasta paikasta. Miekkojen kahvan osien valmistushan oli tavattoman työläs prosessi viikinkiajalle. Joissakin koristeellisimmissa kahvoissa epäilen, että on mennyt kauemmin kuin siinä miekan terässä. Useimmiten viikinkiajan miekan kahvathan oli rautaa. Ja ne tosiaan pinnotettiin ihan mekaanisesti hopea- ja kuparilangoin. Ja niillä pystyttiin luomaan erilaista kuviointia siihen kahvanosan pintaan. Saatettiin käyttää joko
esimerkiksi pelkästään jotain kuparimetallilankaa, tässä on kuparilankaa, ja sitä kun vasaroitiin siihen kahvanosan pintaan, niin saatiin vaikutelma, että se kahvanosa ei ollutkaan raudasta, vaan se oli ehkä jotain kalliimpaa materiaalia. Monesti on puhuttu tausikaustekniikasta, joka käytännössä kääntyy ihan suoraan, että huijataan, että esine näyttää arvokkaammalta kuin mitä se todellisuudessa on. Sitten keksittiin ruveta käyttämään erilaisia lankoja, saatiin vaikka hopeaa ja kuparilangoista, pitkittäisistä langoista, kuvioon vaihtelevuutta. Keksittiin kiertää yhteen hopeaa ja kuparilankoja, saadaan tämmöinen kalanruotokuvio. Tai sitten voidaan käyttää eri mittaisia erilaisten lankojen pätkiä, niin kuin esimerkiksi tässä on käytetty tuo kirkas hopealankaa. Sitten tuo välissä on kahta eri kuparimetallia, että siellä on ihan kuparia ja sitten ehkä jotain messinkiä, että saadaan tavallaan kolmea eri värisävyistä valmiin kahvan pinnalle. Tällaisenkin kahvan valmistuksia voi upota pelkkää koristelua parikin viikkoa. Kyllä kokemusta löytyy. Tekniikoitahan on monia, että yksi tekniikka, mitä nykyajan sepät monesti käyttää, on se, että kaiverretaan ohuita uria ja sitten hakataan ne pohjastaan leveämmiksi niin, että se sinne upotettu pehmeä koristella, joka pysyy siellä. Mutta tällä ei vielä päästä ihan siihen tarkkuuteen, mitä monessa löydössä on. Et voitte kuvitella, minkälaista se on, kun upotetaan tällaisia lankoja kaksi kappaletta yhden millimetrin matkalle. Kuinka tarkkaa työtä se on ja kuinka kauan siihen menee aikaa, kuinka paljon kärsivällisyyttä ja hermoja siihen vaaditaan. No, siihen aikaan ei ollut televisiota eikä pleikkaria eikä mitään muutakaan. Ehkä se selittyy sillä. 900-luvulla tuli tämä tämmöinen erilainen koristelutekniikka, tässä juurikin tämä yhden ennallistuksen kaava. Siinä taltalla rouhitaan se raudan pinta täyteen ihan pienen pieniä uria. Ja eikä ihan mitä tahansa uria, että tuon taltan kulma pitää olla oikein, se pitää lyödä oikeassa kulmassa oikeaan syvyyteen, että siihen pintaan pystytään vasaroimaan kiinni näitä hopeja ja kuparilankoja. Ja niillä voidaan tehdä haluttuja kuvioita. Tämä malli on euron luistarista, mutta sitten löytyy sellaisia, joissa kuparilankoilla on luotu näitä viikinkiajan tyypillisiä tällaisia eläinkuvioita, lohikärmikuvioita. Tällaiseen meneekin sitten jo paljon enemmän aikaa. Mä oon itse leikitellyt sillä ajatuksella, että kun 900-luvulla viikinkien identiteetin käyttö oli huipussa, ja silloin ilmaantuu juurikin tämä tekniikka. Tämä on tismalleen samanlainen kuin mitä tänä päivänäkin vielä Intiassa käytetään. On semmoinen tekniikka nimeltä kofkari, jossa pienellä veitsellä rouhitaan raudanpinta täyteen pieniä uria. Että mitäs jos tekniikka tai sen taitaja ja ehkä jopa materiaalit tuli sitten sieltä idästä. Sieltä on tullut paljon muutakin, kenties, kuten kohta kerran. Tokihan näitä kahveja valettiin pronssistakin paljon, mutta niitä alettiin tehdä ehkä siellä viikinkiajan lopulla, 900-luvun lopulla, 1000-luvulla. Tuossa on yksi ennallistus, mikä tässäkin on mukaan sen mallin ryhmistakseni Ukrainasta. Suomesta on löytynyt tämän kaltaisia ponsia muutamia. Sitten on tietty tämä kuuluisa entisen Tyrvannon nykyisen Hattulan suuntaan pronssikaalainen miekka, joka on ihan ainutlaatuinen koko Euroopan mittakaavassa. Siitä on monesti sanottu, että se kuuluu naisen hautaan, mutta itse en ole ihan minkään varma, että se on ehkä ollut, se on niin sekoittuneesta maasta, että se on saattanut kuulua toiseen hautaan. Mutta toki siitä naisen haudasta löytyi miekka, se ei välttämättä ole tämä, mutta siellä oli kuitenkin sellainen. Että kyllä naisiakin on haudattu miekkojen kanssa. Sitten miekanterät eli säilät. No, tuossa on nyt semmoinen niin sanottu peruskuntainen miekka, kun se löydetään maasta tuotaisella eurosta löydetty myös. Siitä nyt on vaikea sanoa yhtään mitään. Ei pystytä mittaamaan mitään, se on liian huonosti ruostunut. Se puuttuu se ponsikin tuolta. Kaikki koristeet on ruostettu tänne pois. Korkeintaan röntgenkuvaamalla voidaan saada osia säilön koristeesta esille. Eli tällaisten, jos ajatellaan sitä kahvojen luokittelua, että luokitellaan muodon perusteella, niin sitähän on tällaisella ihan mahdoton tehdä. Et jotkut on yrittänyt, esimerkiksi Saksassa aineisto on ollut pikkusen parempi kuin tuosta, niin on voitu luokitella, että on pikkusen eri mallisia
on mittasuhteet on erilaiset, pituudet on erilaiset, tämä merikuvan loppumisetäisyys kärjestä on erilainen, mutta näitä ei oikein voi suomalaineistoa soveltaa. Joitakin yksittäisiä miukkoja Suomesta tunnetaan, mutta enemmän niitä ehkä Norjasta, eli yksittäiset on aika harvinaisia viikinkiajan aineistossa. No mä itse lähdin väitöskirjassa luokittelemaan miekanteria vähän eri tavalla, koska kuitenkin se on se toimivin osa, mutta totta kai sitä pitää tutkia. Ja mä lähdin sitten tutkimaan säiliön rakennetta ja koristeita. Eli miten se, kuinka monesta palasta se säilä on rakennettu ja minkälaisia koristeita siellä on. Että onko siellä tällaisia rautaisia kirjaimerkkejä, niin kuin tuossa kohta näytän, vai onko se kauttaaltaan kuvioitu. Ihan lyhyesti valmistuksesta, eli säilethän muotoiltiin takomalla, ihan perinteistä sepän työtä. Lämmitettiin punahehkuu ehkä korkeammaksi ja taattiin vasaralla alasen päällä muotonsa. Et sinällään valmistusmenetelmät ei ole muuttunut nykypäivään mennessä. Materiaali sanelee aika paljon. Tuossa ne vaiheet, mitä itse olen käyttänyt, jostain palikasta lähdetään, oli se sitten yksi palikka tai koottu erilaisista osista. Sitten taotaan tämä aihion muotonsa, tehdään tuo kahvan ruoto, johon kahvaosat kiinnitetään. Taotaan tai hiotaan veriuraa, sen jälkeen nämä leikkaavat reunat eli viisteet. Ja hyvän miekan terähän pitää tietysti olla kova, että siihen saa hyvän terän, että sillä pystyy nyt taistelemaan. Totta kai se piti kovettaa karkasemalla. Eli koko terä lämmitettiin punahehkuun riippuen vähän, että minkälaista terästä siellä oli. Ja sen jälkeen se sammutettiin, jäähdytettiin veteen tai öljyyn, jolloin se nopea jäähtyminen loi siihen sellaisen kovan rakenteen. Monet nykypäivän sepäthän tekee näitä tällaisia niin sanottuja viikinkimiekkoja sillä tavalla, että hän saattaa takoa tämän periuran, mutta hän jättää sen hiomatta tai kiilottamatta kokonaan. Tosiasia on, että tuohon aikaan kaikki miekat oli kauttaaltaan viimeistelty ja ne oli hiottuja, ehkä jopa kiilotettuja. Sitten vähän näihin koristeisiin. Arkikielellä on puhuttu tästä damaskoinnista, varmaan monet onkin kuulleet siitä. Eli siinä on kahta eri rautaa tai terästä yhdistetty toisiinsa, jolla saadaan tämmöinen hieno kuviointi tuohon terän pintaan. Se oli tosiaan jo vanha tekniikka sitä itse asiassa. Se oli vallalla merovingiajalla ja viikinkiajan alkupuoliskolla aina sinne noin vuoteen 900, mutta sitähän tosiasiassa käytettiin roomalaisajalla ajalla. Mä oon itse tottunut puhumaan kuvioteräksestä, koska damaskoinnillahan on tietosanakirjasta katsonut jo aika monta eri merkitystä. Kuvioteräs on mun mielestä parempi termi siinä, että seppä tosiaan pystyi luomaan teräkseen haluamansa kuvion. Eli tavallaan se toimi paitsi ihan puhtaana koristeena, niin myös takeinen sepän korkeista taidoista ja ehkä myös korkeamman hinnan tae, että säilä uskottiin ehkä olevan laadukkaampi, parempi ja kovempi sen takia, kun siinä oli sitä kuviota, koska silloin taidokkaampi seppä oli valmistamassa. Ja se, siitä on kiistelty, että onko sillä ollut funktionaalista merkitystä, että onko se oikeasti tehnyt miekan säilystä sitkeämmän. Sitä on vähän mielipiteitä puoleen ja toiseen. Itse olisin taipuvainen uskomaan, että jos on ollut vähän ja huonolaatuisia materiaaleja, niin siinä tekniikalla on saattanut saada ehkä pikkusen sitkeämmän miekan terän kuin ihan puhtaasta raudasta yhdestä palikasta takomalla. Tuossa on Vehmaan Lahdingon Huolilan miekan säilän pintaa, että siinä näette, että siellä on seppä halunnut, että siellä vuorottelee suoria raitoja ja sitten tämmöisiä vinoviivotuksia. Tuossa on yksi ennallistus, tämä oli Britteistä tämän miekasta, minkä mä tein joskus 10 vuotta takaperin. Siinä on sama efekti, mutta siinä mä halusin, että nämä suorat ja kierretyt osiot vuorottelee, että niitä on aina keskellä ja reunalla vuoron perään. Se, miten temppu tehdään, on yksinkertainen selittää, mutta vähän haasteellisempi ruveta käytännössä toteuttamaan. Ideana on se, että jotta saadaan yksi tämmöinen varras, jossa on näitä kuvioita, niin pitää
tehdä ensin tämmöinen pakka, missä on vuorottelevina erilaatuista rautaa ja terästä. Käytännössä teräs on rautaa, jossa on tietty määrä hiiltä sitoutuneena, eli sepä piti jollain keinoin osata määrittää se materiaalien ero, mitä mikäkin on. Nykyään se on helppoa, kun luonnontieteet pystyy selittämään kaiken ihan alkuaineiden perusteella, mutta siihen aikaan piti olla jotain muita keinoja. Tällainen pakka kun tehdään, niin sitä vasaroidaan yhteen korkeassa lämpötilassa, tuossa noin 1300 astetta lämpöä. Sellaisessa lämpötilassa, kun sitä vasaroidaan, niin ne kerrokset hitsautuu toisiinsa kiinni. Eli ne liitospinnat alkaa sulaa ja lämähtää kiinni, jolloin tuloksena on tuommoinen yhtenäinen pakka. Sitten kun tämmöinen pakka takomalla kuumana venytetään ja sitä kierretään akselinsa ympäri ja se pinta hiotaan, niin saadaan näitä kuvioita aikaan. Ja jos luonnonjälkeen haluatte käydä katsomassa, niin nämä tämmöiset säilykirjoitukset, eli nämä kirjaimet täällä miekanterien pinnalla on tehty samalla tekniikalla, joskin pienemmässä mittakaavassa kuin kokonaisessa miekanterissa. Tässä on nyt tuon ennallistuksen valmistusvaiheita, eli siellä on 4 tuommoista pötköä, jossa jokaisessa on 7 kerrosta. Niitä on kierretty osittain jätetty suoraksi. Sen jälkeen tämä koko pakka hitsataan siinä 1300 asteessa yhtenäiseksi. Siihen liitetään teräkset reunat, hitsataan yhtenäiseksi, taataan muotonsa, hiotaan, kiilotetaan ja käsitellään miedolla havolla, jolloin nämä kuviot tulee esiin. Ja tosiaan se yksi merkki siitä, minkä takia nämä ei ole pelkkiä näyttelyesineitä, on se, että siellä on se teräs tällä reunalla, kun näissä poikkileikkauksissakin on. Eli nämä kaikki keskiosat esittää tällaisia erilaisia damaskoituja kuvioteräksisiä rakenneosia. Niitä on yksinkertaisia, sitten niitä on hyvinkin monimutkaisia, että voi olla jopa 10 tällaista yhtä pötköä yhden miekan terän keskiosassa. Ja sitten siellä on se kova teräs täällä reunalla tavalla tai toisella liitettynä. Sitä saattaa olla koko viiste tai sitten ihan pienet liuskat. Mutta ideana oli, että siellä oli se, että se miekka oli ihan taistelukäyttöön tehty. No sitten viikinkiajan ilmiö, mitä mä väitöskirjassanikin käsittelin, on nämä säilämerkit. Eli näähän tehtiin tästä kuvioteräksestä. Kuva on vähän huono, se ehkä pikkusen erottuu tuota vinoviivotusta. Eli haluttiin jatkaa sitä kuvioinnin perinnettä tavalla tai toisella. Eli sillä oli edelleen joku merkitys. Se saattoi olla se laaduntaessa. Saattoi olla, että varsinkin Pohjoismaissa uskottiin, että sillä on ehkä joku maaginen merkitys, vaikka taistelukäyttöä ajatellen, kuka tietää. Mutta sitä jatkettiin. Yhtä hyvin tällaiset olisi voitu tehdä niin kuin 1000-luvun tyyliin kuvioimattomasta ihan vaan rautalangasta, mutta ei, ne piti tehdä oikein vaikeamman kautta. Näitä säiläkirjoituksia tai säilämerkkejä on useita erilaisia. Yleisin ryhmä Suomessa näissä tällaisissa varsinaisissa seppien tai pajojen tunnuksissa on tämä Ulfbert. Eli siellä on aina miekan kummallakin puolella on näitä tekstejä tai kuvioita, ja yleensä se teksti on vain yhdellä puolella. Näitä Ulfbertteja on 40 Suomesta. Se on aika iso määrä, kun ajattelee, että niitä on koko Euroopan mittakaavassa löydetty noin 160. Niitä on yllättävän paljon. Ne ilmaantui joskus siinä 800-luvun puolen välin jälkeen, ja kyseessä ei voi olla yksi seppä, koska niitä tavataan noin 200 vuoden ajanjaksolta, että se täytyisi olla aika pitkäikäinen kaveri. Mutta tosiaan paja se voisi olla, tai mä oon itse miettinyt, että sillä voi olla joku muu merkitys, se ei välttämättä olekaan nimi, koska sitä ei tunneta mistään frankkilaisista lähteistä. On oletettu, että se on frankkilaispajasta peräisin, mutta mistään kirjallisista lähteistä sitä ei tunneta. Voisi kuvitella, että se olisi mainittu jossain. Että ehkä se onkin joku merkitys, ehkä se tarkoittaa jotain muuta. Ehkä miekan laatuun tai ulkonäköön liittyvään, kuka tietää. Pitäisi löytää joku puolueeton kielitieteilijä, joka voisi puuttua tähän ajatukseen. Ja sitten on tämä Ingeri tai Ingerre. Niitä tunnetaan 5 Suomesta. Joku on 10 koko Euroopasta. Se oli ehkä tämmöinen Ulfbertin nuorempi kilpailija.
Kolmas tämmöinen ryhmä, nämä on siis kaikki niitä säilömerkkiryhmiä, joita mä luokittelin väitöskirjassani. Ihan sen takia mun mielestä ne vaati luokittelua, niitä ei aikaisemmin ole tutkittu sillä tavalla. Sitten on näitä muita latinankielisiä kirjoituksia, jotka varmasti alun perin on peräisin frankkilaisvaltakunnasta, koska siellähän valtakieli oli latina, toisin kuin Pohjoismaissa. On seppien nimi ja täällä on tämä Giselin Mefeekit, eli Giselin tekin minut. On useampiakin eri nimiä, jossa on tämä Mefeekit pääte. Sitten kristinuskon vaikutus alkaa sen viikinkiajan lopulla ilmetä siinä, että on tämä in nomine domine, eli Jumalan nimeä lause muodossa tai toisessa. Ja huomatkaa, että kun mennään 1000-luvulle, tulee näitä kristillisvaikutteisia tekstejä, niin tämä kuviointi loppuu. Eli sitten ei olekaan enää se kuvioinnin merkitys hävinnyt. Yhtenä ryhmänä otetaan tuo vitonen ensin. Siellähän on viikinkiajalla aika paljon tämmöisiä ihan geometrisia tai symbolisia kuvioita, joiden merkitystähän ei voida millään tavalla enää nykypäivänä tietää. Siellä on näitä tämmöisiä hevosenkengän tapaisia omega-kuvioita, on kaikennäköisiä ristejä, jotka voi ihan suoraan viitata kristinuskoon tai sitten ei. On jopa muutama Hannun paakunakin. Niitä on yllättävän suuri määrä Suomenkin miekkalöydössä. Mutta vielä yllättävämpää oli se, että meillä on aika paljon tämmöisiä niin sanottuja kirjaimia jäljitteleviä merkkejä. Et siellä saattaa olla alussa tai lopussa ehkä molemmissa tämä ristikkokuvio, niin kuin Ulfberg-tekstissä, mutta loppu on sitten tällaista. Ja näitä voisi tällainen maalaisjärjellä ajateltuna olla sellaisia lukutaidottomia seppien, paikallisten seppien kopioita, mitä on tehty Pohjoismaissa, frankkilaisalueiden ulkopuolella. Eli on nähty esimerkiksi tämmöinen miekka, on meinat, seppä meinat, että hitto tuo miekka oli kallis, mä haluan tehdä tommosen samanlaisen, saa hyvä hinta. Mutta kun ei se osaa raukka lukea, se muistaa, että siellä on ristikuvia, että se on tommonen helppo merkki, yleismaailmallinen merkki, joka on ollut vuosisatoja käytössä. Ja laitetaan sinne se, ja loput on sijasaksaa, mutta hei, mitä väliä, kun ei nää tää ostajakuntakaan täällä Pohjoismassa osaa lukea, niin me meinaa heti, että kun siellä on näitä kuvioita ja merkkejä, että tää on varmasti tuontiasia, että tää on hyvä. Ja näitähän on monta kymmentä Suomesta tällaisia. Ja kaikissa ei ole osattu näitä tällaisia geometrisiä kuvioitakaan tehdä, että siellä saattaa olla molemmilla puolella tämmöistä sijansaksaa. Mähän taan väitöskirjassani 13 miekan terää, niin kun rupes onnaamaan, että miten nämä säilykirjoitukset on tehty. Loppupelissä se ei ole kovin monimutkainen juttu. Nämä ovat nyt tällaista kierrettyä samanlaista varasta kuin mitä tuolla aikaisemmassa kuvassa, eli siellä on kerroksittain eri rauta- ja teräslaatuja. Mittakaava on vaan pienempi, pitää olla kärsivällisyyttä tehdä sellaista, että se on noin 2 miljoonaa halkaisemaltaan. Sen jälkeen jokainen merkki paukutetaan kylmänä kuumaa terää vasten, jolloin se kun kuuma rauta tai teräs on pehmeämpää, niin se kylmä merkki uppoo sinne kokonaan, kun sitä lyödään. Ja sen jälkeen jälleen lämmitetään 1300 asteeseen ja naputellaan päälle, niin ne hitsautuu osaksi sitä miekan terää. Sitten kun ne taataan, tuossa ne on nyt kiinnitettynä siihen, vähän näkyy näitä reunoja. Sitten kun miekan terä taataan ja hiotaan ja käsitellään avulla, niin lopputulos on tämä. Aika paljon työtä vaatii tämmöinen. Ja näkään enää mun tekeleet on täydellisiä, mutta nämä toistaa samoja virheitä kuin mitä ne viikinkiaikaisetkin. Eli tekniikka on pääpiirteissään takuun varmasti sama. Usein on sanottu, että kun on säilökirjoitusmerkka, niin se on tehty yhdestä palasta. No, totuus on se, että nämä on tehty vähän vanhan morapuukon tavoin, että siellä on yhdistetty kovaa terästä ja pehmeää rautaa. Useimmiten siellä oli pehmeä rauta yli ja kova teräsvaippa. On haettu vähän samaa kuin japanilaisissa miekoissakin, että siellä on se pehmeä ydin, joka tekee miekan terästä joustavan. Sitten se kova vaippa ja leikkaava reuna, joka tekee sitten taas kovaa ja leikkaava. Eli he ovat saaneet täällä jo silloin tehdä tällaisia. Sitten kun näet, tässä on sellaisia poikkeleikkauksia, joita tutkin väitöskirjaani varten, niin näet tämän koko joukko. Tuolla on ihan kelvoton miekka pehmeitä rautaa laitilasta. Siinä oli muuten
semmoista sijansaksan merkistöä. Se oli vielä katkelmallinen poikkiminen miekka. Tällainen villi kuvitelma voi olla, että joku raukka on erehtynyt käyttämään sitä taistelukentällä, niin lopputulos on tämä sitten, että on päätynyt kannistaa huono miekkansa mukana. Laatu on vaihdellut. Tuolla on käytetty, tämä tumma väri on kovaa terästä. Valkoinen väri on rautaa ja sitten tämä tämmöinen haljakka harmaa on semmoista terästä, että se ei ehkä ihan kovetu. Se ei ihan kunnolla karkene, että se on semmoista vähän niin kuin se sama tavara, mitä rautakaupasta tänä päivänä saa, että ei sitä kunnon terää pysty tekemään. Tuollakin on mennyt pikkusen pieleen, siellä se kova teräs on toisella puolella, mutta ei se ole päätynyt sinne, missä pitäisi, niin tuonne leikkaavaan reunaan. Jotkut oli tehty kauttaaltaan kovasta teräksestä, mutta huomaan, että siellä on monta palaa. Nämä mustat rajat on hitsaussaumoja, eli niistä voi päätellä, että monestako palasta se aihio on koottu ennen kuin se miekan terä on taattu sitä hahmoa. Nykyään kun Seppa hakee teräslatin liikkeestä ja rupeaa takomaan, niin se vaikuttaa yksinkertaiselta, mutta viikinkiajalla piti tehdä valtavasti työtä ennen kuin päästiin edes siihen vaiheeseen, Sepän edessä alasimella on se aihio, mistä ruvetaan edes muotoilemaan sitä miekkaa. Ristiretkiajalle tultaessa säilien muoto muuttuu. Siitä olikin puhetta. Säilämerkit pienenee totta kai, kun säilän leveys pienenee, veriuran leveys pienenee, niin säilämerkitkin pienenee. Tuossa Rovaniemen Marikkovaaran miekka, jossa on tämä In nomine Domini-teksti. Tuossa on joku hyvin monta vuotta sitten tekemäni ennallistus, eli ne oli semmoista kuvioimatonta teräsvarrasta siinä. Ja miekkakin on jo malliltaan semmoinen ehkä enemmän käytännönläheisempi, että koristeellisuus ei ole enää nähty niin tarpeellisena. Sitten kun ristiretkiajalla mennään tarpeeksi pitkälle, niin rautaiset säilömerkit jää pois. Käytettiin hopeaa, niin kuin näissä. On käytetty kuparimetalleja, on jopa käytetty kultaa, niin kuin tässä kokemaan äänellä leikkimään miekan terässä. Ja aiheet on melko pitkälti kristinuskoon liittyviä tai viittaavia. Monesti tutkimuksessa onkin ajateltu, että nämä on ristiretkeläisten miekkoja, vaikka ne nyt ei välttämättä sitä ole. Ihan kun puhutaan viikinkin miekoista, niin eihän ne kaikki miekat viikinkien miekkoja ole, vaan siis ihan viikinkiajan miekkoja. Eli samoja miekkatyyppejä, mitä tässä nyt olette nähneet, niin on käytetty ympäri Eurooppaa viikinkiajalla. Eli on mahdotonta sanoa, mitkä niistä on kuulunut ryöstelijöille, mitkä löytöretkeilijöille ja niin päin pois. Aika alkaa olla aika lailla lopussa, niin mä puhun nopeasti tästä viikinkiajan miekka-arvosta nykyään. Miekkojahan on jonkun verran Suomessakin esillä museossa, vaikka nyt ei ehkä niin paljon kuin tämä miekkojen määrä ehkä vaatisi. Niitä voisi olla paljon enemmänkin, mutta siinä tulee resurssipula vastaan sekä rahat että näytteiden asettamistilat. Mutta niitä kuitenkin museossa pidetään jonkinmoisessa arvossa, että niitä halutaan nostaa esille. Ja varsinkin nyt tässä kuluneen parin vuoden aikana on aika monta ennallistusta meikäläisiltäkin tilattu. Eli tavallaan halutaan sen koristelun miekan avulla näyttää sitä, tuoda esille sitä viikinkiajan loistoa, että ne kaikki esineet ei ole sulanutta pronssia tai ruostunutta rautaa, vaan ne on ihan koristeellisia hienoja kädentaidon tuotteita. Ja miekkahan on monessakin suhteessa arvokas tutkimuskohde, voidaan tutkia viikinkiaikaista tai rautakautista teknologiaa, mikä se sepäntyyn taso on ollut eri puolilla Eurooppaa. Voidaan tutkia tyylien leviämistä, kulttuurivaikutteita, kaupankäyntiä, ihan mitä tahansa kuvitella saattaa. Se taipuu aika moneen. Ja mä olin aika yllättynyt itse asiassa, kun väitöskirjani rupesin tekemään, että sitä ennen ei kovinkaan paljon systemaattista tutkimusta ollut Suomen viikinkiajan miekkaröydestä, että ne oli syystä tai toisesta vähän sillä tavalla paitsiossa. Ei ollut tarkkaa kokonaismäärääkään edes laskettu. Ja nythän tilanne on aika lailla sama monen muun esineen tyypin kohdalla. Edellisellä luentokerralla joku kysyi, että montako viikinkiajan keihään kärki on Suomesta, niin saatoin tehdä vain näin, että ei ole laskettu. Niitä on tuhansia, mutta kun ne ei ole tutkittu, niin ei ole tutkittu. No viikinkiajan miekoillahan on keräilyarvoa. Suomessa on muinaismuistojen muinaisjäännösten kauppa on lailla kielletty, mutta muualla Euroopassa
Euroopassa ei. Mä tiedän Suomestakin keräilijöitä, joilla on näitä ihan aitoja viikinkiajankin viekkoja, mutta ne on ostettu jostain ulkomailta. Keräilijät haluaa niitä kokoelmiinsa ja jotkut haluaa jopa sen alkuperäisen rinnalle ennallistuksenkin omiin kokoelmiinsa. Valitettavasti tuo keräilyarvo on tehnyt sen, että kun keräilijät haluaa näitä, niin totta kai sitten väärentäjät on liikkeellä. Monesti sellaiset jopa arkeologit, jotka ei ole paljon käsitellyt viikinkiajan miekkoja, niin he ei osaa sanoa, että onko se väärennys vai ei. Et monesti kysytäänkin, joku keräilijä tahtoo ostaa tällaisen viikinkiajan miekan jostain nettihuutokaupasta, niin on saanut aika monta postia eri tavoilta, että onko tämä aito vai ei, niin voi vaan arvella, että onko se vai ei. Mut siinä on onneksi hyvä puoli, että väärentäjät ei ole arkeologeja, he ei ole päässyt niihin alkuperäisiin käsiksi. Eli heillä ei ole tavallaan sitä teknistä tietämystä eikä sitä tuntumaa, että minkä näköinen sen edes pitäisi tarkalleen ottaa olla. Että aika monesti kuvakin jo paljastaa, että tässä ei ole nyt ihan kaikki kohdallaan. Mutta joo, tosiaan ennallistuksena miekat kiinnostaa museoissa. Ja sitten tietysti sepäthän on ollut ja artesaanit hyvin kiinnostuneita, varsinkin nyt kun sosiaalinen media ja YouTubet ja muut on levittänyt tätä tietoa tehokkaasti, niin hekin on halunnut yrittää ennallistaa näitä tällaisia muinaisia kädentaitoja. Et sanotaan, että vielä 30 vuotta sitten niin kukaan ei osannut tällaista tehdä, ja nyt on jo paljon jopa harrastelijoita, jotka kokeilee ja jopa onnistuukin näiden vanhojen tekniikoiden ennallistamisessa. Ja se on toisaalta taas hyvä, että näkee, että ihmisiä kiinnostaa nämä tällaiset muinaiset tekniikat ja näkee, että kädentaidot kiinnostaa, ettei ne nyt ihan pääse hiipumaan kokonaan. Sitten viimeisenä vaan ei vähäisimpänä on tietysti tuo historiallinen miekkailu, että aika monet tällaiset historiallisen miekkailun harrastajat on kiinnostuneita siitä, että miten viikinkiajan miekkaa käytettiin, miten se toimi taisteluasenne, kun siitähän ei ole mitään suoranaisia lähteitä. Että he on sitä kautta innostunut paitsi keskiajasta, jota historiallisen miekkailun piirissä yleensä harrastetaan, niin myös viikinkiajasta kauemmasta menneisyydestä ja jopa viikinkiajasta yleensä. Että se ei ole jäänyt pelkästään siihen miekkaan. Että se edelleen toimii eräänlaisena innoittajana. Mutta joo, mä taidan lopettaa nyt tähän. Kello on sen verran paljon. Mä oon puhunut jo yli 50 minuuttia.